Kiitos. Joo, ei Benkku vissi rupenutkaan nyt maalaa. Se rupesi nyt kasaamaan tuota autoa. Siellä on jo spoikka paikallaan ja tuo kyseinen tuki tuossa ja kojelauta meni ja sähköt meni jo tuolta läpiviennistä. Ja no, siellä on sillä puuhasteltavaa ja harjoiteltavaa. Samalla kun Benkku väänsi tuossa tuota Audiin, niin mä laitan tänne kardaanin paikalle. Postissa tuli sitten nämä helat, mitkä vielä mulle puuttu. Eli uudet helat tulee tähän ja uudet laakerit prässätään sitten samalla reissulla. Niin tota, saa sitten nää nippuun ja sitten autoa kiinni. Ja tää takapää olisi sitten paketissa. Ja vetari kans totta kai sitten vielä paikalleen. Mulla olisi nyt tossa laatikossa noin olka-akselit ja jarrukilveet. Mä oon nyt menossa Hyvinkäälle päin Jeren luokse. Jerellä on tuota prässi. Mä vaihan laakerit sinne ja sitten ne nivelhelan sinne molempiin tukivarsiin. Saa ne hoidettua ja sitten saa niinku autoa kiinni laitettua. Ja tota, sen jälkeen saa sinne vetoakselit paikalleen. Ja sitten on käytännössä takapäänipus. Käydä tsekkaamassa. Mä valehtelisin, jos mä en itselleni käyttöautossa tämmöstä Toyota Noahia haluis. Järellä Supra-projekti edistyy, siellä saa uutta peltiosaa. Odotetaan innolle, että auto olisi tätä tänä kesänä jopa ajossa. Iso kiitos vielä Jerelle, että sai tota hoidettua, tai pääsin Jeren kanssa hoitamaan ton prässäyksen tuohon. Ja Jerehän on nyt puolisen vuotta tehnyt omalla yrityksellä, eli www.bestman.fi, eli tuholastorjuntahommia. Et jos semmoista on oikeesti mielessä, niin Jere kyllä hoitaa ne mallikkaasti sitten alusta loppuun asti. Ottakaa yhteyttä, tosta näette puhelinnumero, jos on jotain mielen päällä. Se olisi nyt päivä taas vaihtunut ja nyt mä oon menossa tuonne Tuusulaan päin maimainoksen toimipisteelle. Siellä sitten tummentavat sitten Breviksen tuota umpioita miedolla kalvolla ja katsotaan, että minkälaista jälkeä tulee ja miten ne istuu sitten tuohon Brevikseen. Moni olikin jo Instagramin puolelle laittanut, että pidän niinku se orkki siinä. Mut kyllä mä silti mietin, että se pieni semmonen tummennus voisi siinä toimii. Käydään siellä tummennuksissa ja tullaan backiin ja sovitetaan sitten tuohon autoon kiinni ja katsotaan miltä se näyttää sitten. Joo, eli tuossa laitettiin nyt pelkät koekappaleet tuohon päälle ja tässä on vaaleampaa kalvoa ja tää on tummempaa kalvoa ja orkkisväri. Niin sit tota näkee, et minkälaista vaihtoehtoa olisi niinku saatavilla. Parhailleen odottelen täällä tota, ja tuolla on siis oleskelutilat, missä pystyy istuskella ja ootella. Ja tota, sijaitsee tosiaan mesta Tuusulassa, tuotantotie kolmosessa. Tuolta löytyy sitten toimistopuoli ja sitten teippaushallia tuolla toisella puolella. Eli täällä hoituu tuulilasinvaihdot, tummennukset, ikkunakalvotukset ja autoteippaukset. Eli käytännössä laidasta laitaa kaikki tämmösiä niinku teippaushommiin liittyvät. Tää on nyt aika pimeä nurkka, mitä mä pumaan, koska tässä ei ole mitään valoa niinku toi valo tuolla auton päällä. Mut sitten nyt näette, että miltä se näyttää. Ja toi kehys, kun on kans tossa musta, ja sit siihen tulee se BM-logo, mikä 3D tulostettiin mulle, niin se on kans musta, niin se mätsää tähän hyvin. Ja kyllä kahvat mä kokeilen kans mustaks vetää ja noitosta mustaks. Manteet nyt ei jää alustavasti vaan kromiseksi. Ikkunoihin ois ajatus sitten kans sitä kalvoa. Mut tuolta se näyttää nytte, älkää tuomitko tässä vaiheessa vielä. Kurkataan tuosta etupuolelta. Pitäisikö ahas paikka kuvata, mut kieltävä mustalla tuo. Ja tota, joo. Pitäis nostaa ovea, että näkis kunnolla, mutta koittakaa tuosta nyt vähän saada selkoa. Joo, Inka meni näkee kaveri ja mä oon nyt skidien kanssa tota kotona ja päätettiin, että tullaan nyt tänne tallipuolelle. Siinä on pikkunen lämpimästi puettuna. Kattelee, ihmettelee tossa ja voisi jotain pientä saada aikaiseksi tossa. Ja Benkku täällä rupesi jo
kasaamaan autoa. Mut joo, siellä on puuhasteltavaa, saa harjoitella. Ja mulla takapäät on aika lailla laitettu nippuun sen verran, että mulla ei ole enää kuin kyseiset helat laitettavana sinne. Ja tää alkuperäinen, mikä tässä on, niin tää on 38 milliä paksu. Ja uusi, minkä mä tilasin, niin tää on 38,15 milliä. Eli sieltä pitäisi saada se 0,15 milliä pois, että se mahtuu sinne holka-akseliin. Eli se pitää sinne NS-prässätä paikolleen. Mä ajattelin sillä lailla, että mä laitan tohon pulti läpi, siinä on mutteri kiinni. Ja mä laitan tän akkukoneeseen kiinni, pyörittelen ja... Siinä on mulla viila, ja sillä viilalla sopivasti leveä, niin sillä vedetään se 0,15 milliä tuosta pois päältä. Joo, mikäs se talli-ilta olisi ilmaa hedelmäsosetta. Otetaan, maistellaan vähän. Se on tässä nyt kun on 4 kuukautta täyttänyt, niin saanut pikkuhiljaa maistella näitä. Niin, onks hyvä? Oh. Isi syöttää bensiä ja makonia aumia. Ei tossa oikeastaan kauheasti saanut mitään aikaiseksi, kun toi pienen ei viihtynyt sitten tuossa paikalla ollessaan, vaan Inka tuli nyt kotiin ja mä pääsin tänne tallin puolelle ja pitää sitä yksi ilta ollut talli ollut olla kanssa. Ja joo, mä jatkan nyt siitä, että mä rupean sitä helaa tonne olkavarteen puristaa paikolleen. Ja sit on takapää käytännössä kokonaan nipussa. Saadaan takarenkaat sinne paikolleen ja laitettu kiinni. Ja sit käytännössä mä voin laskea takarenkaille auton jossain vaiheessa ja eteen laittaa pukit, niin mä pystyn tuolta helmat vielä sitten putsaamaan ja maalaamaan. Joo, eli tosta nyt näkee, kun se lähtee asettua sinne paikolleen ja ihan snadisti vielä tonne sisäänpäin ja se olisi siinä. Sitten tuosta toi tukivarsi paikolla ja koira luu kiinni. Se olisi nyt sellainen vaihe, että mulla on nyt tää takapää aika lailla nipussa alustan osalta ja renkaat olisi ajatus päivittää tohon kesää varten. Katsotaan ne sitten jossain vaiheessa. Nää on jo hieman ottanut itteensä. Ja nyt olisi täällä niinku alustan osat paikallaan ja kaikki on käyty läpi, on maalattu ja eteenpäin sitten siirtyy pikkuhiljaa. Mut katsotaan missä vaiheessa lähdetään sitä purkaamaan vai otetaanko toi tekniikkapuoli nyt ennen kevättä. Putki vielä kiillottaa tosta pahimmat liat pois päältä ja semmosta. Saavuin just Finjektorille ja mä menen nyt keskustelemaan ja katsoin, että minkälaista kokoonpanoa tuohon chaseriin mahdollisesti tulisi ja mitä kaikkea osia siihen laitetaan sitten mukaan. Katsotaan sitten, että minkälaista päivitystä sen osalta tulee ja mitä osia tarttuu messiin. Eipä siinä oikeastaan muuta, mä menen nyt katsoa, että mitä jätkä tehottelee ja millä kokoonpanolla me jatketaan sitten tuossa rakenteluautoparissa. Siitä nyt tarttu pari laatikollista osaa mukaan ja tekataan ne sitten tuossa kotosilla aika lailla läpi, että mitä kaikkea nyt sitten tarttukaa mukaan. Joo, nyt mä oon kotosilla ja tallin puolella ja voitais nyt käydä vähän läpi, että mitä kaikkea osia sieltä Finjektorilta lähti matkaa ja katsotaan vähän lävitse. Elikkä sinne maksekuu tulee tilalle ja sit tulee sähköinen kaasupoljin sen nykyisen tilalle, eli vajeri tulee sieltä kokonaan konehuoneen puolelta pois, niin poljin sinne vaihtuu ja koko yksikkö. Äijät oli laittanut voimasinappia matkaa ja tätä tullaan varmasti testaa tuossa sitten kun makkaraa pääsee grillaamaan. Sitten tässä on Bossin sytytyspuolat, 6 kappaletta, totta kai 6 sylinteriä. Tässä olisi uudet suuttimet, 1200 ja nämä soveltuu tuon vakiokiskon kanssa. Eli tuo suutinkisko, mikä tuolla on autossa vakiona, niin nämä suuttimet menee sitten suoraan siihen. Tässä on riisisuklaata. Tämä pitää antaa Inkalle tässä jossain vaiheessa, sit kun taas haluaa tallille, niin pysyy tyytyväisenä. Täällä on sitten liittimet noille sytytyspuolille. Pakokaasujen lämpöanturi ja sitten kiinnitysadapteri.
öljyn kautta bensapainetunnistinta. Tuossa noin. Sitten löytyy liitin sarja sitten suuttimille ja etanolianturille liitin. Ja itse etanolianturi on tässä. Eli laitetaan sinne kaikki mahdollisuudet viinalle valmiiksi. Tullaan bensalla ajamaan, mutta sitten on kaikki niinku siltä osin päivitetty, jos se halutaan muuttaa viinalle. Sitten tässä on imuilman lämpötunnistin. Ja sitten sillä myös on liitintä. Sitten tässä laatikossa meillä on aiemmin pieni polttoainepaineen säädin. Ja tää saadaan sitten kätevästi jemmattua sinne kiskon vierään. Noin. Elikkä tuossa tommonen. Siihen itse tuo teline, millä saadaan kiinnitettyä. Täällä on nakutustunnistinta. Ja tää toinen on sitten korkeapainetunnistin, mikä täällä on. Täällähän meillä on sitten kaasuläppä, eli sähköinen kaasuläppä sinne tulee nykyisen tilalle. Tuommoinen mötykkä. Sitten kiinnitysadapteri siihen. Ja itse liitin. Semmosta olisi ajatus sinne sitten päivittää. Ja sitten täällä on Bossin BR540 bensapumppu. Ja tää on myös etanolille sopiva. Tää riittää tarvittaessa 700-900 heppaa. Tää kyseinen pumppu. Siinä oli taas nyt muutama osa lisää ja lisää tarvitaan ja hommataan sit sitä rataa, mitä on niinku mahdollisuus hommata. Ja maks joku reissi olisi ajatus siihen tulla ja sitten johtosarjaa ja kaikkea muutakin hilpettä siihen. Ekupuoli menee hoitakseen yhdelle harrastajalle, joka oikeasti osaa ja tietää näiden suhteen ja tekee sen sillä lailla, että saadaan autosta kaikki vakiotoiminta niin kuin toimintaa, ihan niin kuin ilmastointia myöten, takalasilämmintintä ja kaikkea tämmöistä, niin tsekataan niitä sitten lähemmin, kun sen ajankohta on, että minkälaista settiä sinne on tiedossa. Enkä sähköpuolen hommaa niinkään hiffaa, niin mä haluan mieluummin, että joku hoitaa sen mun puolesta, niin mä saan varmaan päälle kaiken niin kondikseen. Eikä mulla riitä tää aikakaan, että mulla olisi aikaa perehtyä siihen ja tehdä semmoista asiaa niin kunnolla. Erityisen iso kiitos, että jaksat katsoa videon loppuun asti ja minä kiitän. Me nähdään taas ensi viikon lauantaina ja heitä ihmeessä peukkuu, laita kommenttia, jos jäi jotain mieleen. Mutta toivottavasti nähdään ensi video parissa ja se on tältä erää. Morjes!